Kiitos. Kiitos Jeesus. No niin, siinä oli uusi todistus ja kiitos Pirita ja Tako. Seuraavaksi tulee sitten pitkän linjan konkari. Moni teistä on hänet tavannut varmasti, kun tuolla olette kävelleet pääkaupunkiseudun kaduilla, niin Ake Toivola. Hän on tuolta Armon Virrasta ja minäkin siellä joskus 10 vuotta sitten ensimmäisen kerran kävin. Mä pelkäsin mennä niin paljon seurakuntaa, että mä menin kerran yöllä, muistatko Ake? Kun tulin sinne yöllä autolla ja mä silloin vielä olin huumehommeleista mukana, mä ajattelin, mun kasvot menee, jos mä päivällä rupean näitä Jeesus-asioita tuomaan niin kuin esiin, niin yöllä ajoin parkkipaikalle, mä tiesin, ja mulla oli kahvia ja keksejä ja soitin ovikelloa ja sanoin, että voisit sä jutella mun kanssa. No, kyllä se jaksoi jutella, mutta sanoi, että tuun nyt sitten seuraavaksi päivällä. Mutta näin voi olla vaikeata julkisesti niin kuin lähteä seuraamaan Jeesusta, että kaikki pitää salata. Ja tänään on sitten hieno päivä, ole hyvä. Joo, kiitos. Joo, ihana nähdä, täällä on Jumalan lapsia näin paljon tänä päivänä täällä kokoontunut yhteen. Ja mä uskon, että me nähdään myöskin tässä porukassa, että Jumalalla ei ole toivottomia tapauksia eikä meidän Herralla Jeesuksella Kristuksella. Hän on tullut sisällä ja hän asuu meissä jokaisessa. Jokainen, joka on tehnyt ratkaisun Jeesuksen puoleen, saadaan mennä eteenpäin. Hänen voimassa, hänen rakkaudessa, hänen ilossa. Oikeastaan mä en hirveästi noita Kakolan juttu rupea puhumaan, mutta noin lyhyesti sanottuna, niin kerran vasta Kakolaan menin välillä, aloin niin uuden elämän Tanskassa ja joudun vankilaan ja myöskin Ruotsissa, niin sama pää oli mukana aina. Ei auttanut niin kuin mikään voima oli se oma voimaisuus, ja tässä on kuultu tänä päivänä tästä asiasta, niin ylpeys oli se suurin este mun pelastumiseen. Että mä aina niin kuin sanoin, että mä en tarvii mitään. Sitten kun mä olin huutanut siellä Kakolassa Jumalan puoleen ja Herra oli vapauttanut mut siis siitä päihteistä siellä talossa ja ei tarvinnut vetää mitään enää sillä viimeisellä tuomiolla, niin sitten kuitenkin ihmiset tarjosi mulle Jeesus. Mä sanoin, että ei mä tarvi mitään Jeesuksen, mulla on suora yhteys Jumalaan. No tänä päivänä mä oon 18 vuotta ollut tuolla kadulla kertomassa Jeesuksen rakkaudesta. Itse asiassa Jeesus tuli mun elämään 18 vuotta sitten, 19 vuotta sitten ja se alkoi niin, että mä sairastuin imusolmukseen syöpään ja lääkärit sanoi, että ei voida tehdä enää mitään, se on ruustoa. Se syöpä ja lähetettiin kotiin, en saanut mitään hoitoa, kiitos Herralle, että en saanut mitään hoitoa. Mä uskon, että Jeesus on parantaja ja tänä päivänä mä uskon siihen samaan voimaan, Jeesuksen voimaan edelleen sama. Hän edelleen parantaa ja vapauttaa, hän haluaa tehdä hyvää, hän on rakkautta täynnä meitä kaikkia kohtaan. Ja elämän. Se on ihana asia, että me saadaan omistaa se, että oikeastaan tärkein asia, mitä meidän elämässä on, niin me voidaan uskoa siihen, että Kristus on meissä. Se uusi elämä on tullut sisälle, se on Kristuksen elämä meissä. Raamattu puhuu yli 130 kertaa Uuden liiton puolella siitä, että Kristus on teissä, hän on tullut sisälle, hän asuu meissä ja hänen voimassa me kuuletaan se virta, se Jeesuksen voima meissä, viedään sitä sanomaa eteenpäin niin kuin tänäänkin tässä ja missä me kuljetaan. On tosi tärkeää, että me ymmärretään, että sinä olet ja minä olen Kristuksen ruumis ja hän ei voi toimia mitään muuta kuin meidän kristittyjen kautta hän pystyy toimimaan. Ja todellakin olen saanut tuolla kadulla olla jo 18 vuotta. Joka viikko olen siellä jokuna päivänä, 2 päivänä. Välillä yhden lauantaina olla tiimin kanssa ja tänään tultiin tänne, vähän kuvattiin tuossa ja haastateltiin ihmisiä ja kysyttiin, että haluatko ne ottaa Jeesuksen vastaan. Aina on ihmisiä, kadut on täynnä ihmisiä, ne etsii, mutta ne ei tiedä, miten ne voi pelastua. Meidän tehtävä on viedä se sanoma niille ihmisille, että ne voi ottaa Jeesuksen vastaan ja lähteä kulkemaan uutena siinä voimassa. Mä luotan täydellisesti Jeesukseen siinä, että hän on se elämä, mikä antaa uuden elämän. Se kuolleessa oleva tila, mikä meissä kaikissa on ollut, niin se muuttuu eläväksi ja se elävä lähtee meistä viemään sitä eteenpäin. On tosi tärkeää, että meillä on näky olemassa, että me viedään sitä sanomaa vaan eteenpäin, koska aika on vähän. Jeesus tulee kohta ja hän odottaa, että me voitaisiin viedä se sanoma kaikkeen maailmaan. Mä luen tästä Raamatun kohdan
yhden kohdan tästä, että me voitaisiin muistaa. Tämä on todella hyvä kohta. Me tiedetään, lähetyskäsky on olemassa meitä kaikkia kohtaan. Se ei ole annettu jollekin, se on annettu meille kristityille, että me vaan voidaan viedä se sanoma eteenpäin. Paavalin 2. korintolaiskirje, 5. luku 18 tai 17 eteenpäin. Siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä on vanha, on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Katso, uusi on sijaan tullut. Herra on ihmeellinen, hän on vapauttanut meidät monenlaisista asioista, hän vapauttaa edelleen. Sillä Jumala oli Kristuksen ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut heille rikkomuksia. Hän uskoi meille sovituksen sanan. Kristuksen puolesta me siis olemme lähettiläinä, siis me ollaan suurlähettiläitä. Jumala kehottaa meidän kautta. Me pyydämme Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Ja me uskotaan siihen, että kun Kristus on meissä, niin se elämä, mikä meidän sisällä on, Kristuksen elämä, niin se virtaa vaan eteenpäin koko aika. Me saadaan todellakin olla niitä sanan tekijöitä eikä kuulijoita. Me uskotaan, että me saadaan viedä vielä enemmän sitä sanomaa, ja että ihmiset vois ottaa Jeesuksen vastaan. Todellakin on paljon ihmiset, kadut on niin monta kertaa törmännyt siihen samoihin asioihin, kun mä itse sanon, että mulla on suora yhteys Jumalaan. Kellään ei ole suoraa yhteyttä Jumalaan. Me tarvitaan Jeesusta jokainen. Hänen nimessä on maailman suuri voima. Jeesuksen nimessä on maailman suuri voima. Ja se maailman suuri voima asuu sinun sisällä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Halleluja. Seuraavaksi mä pyydän teidän kaikkien tunteman pitkän linjan Jumalamiehen Tapani Suonnon tänne ja soitin hänelle tuossa aikanaan ja laitoin WhatsAppilla viestiä, että tuu. Että tämä varmasti on semmoinen paikka, mikä sua kiinnostaa, ja nyt olet paikalla. Mä voin sen verran kertoa, että Tapanin levyjä vankiloissa on todella moni vanki kuuntelee, ja itsekin on sinne lähetellyt niitä todella paljon. Mä oon saanut niitä edullisesti myös lahjoituksena ja myös sen veljen kautta, joka niitä kopsaa, ja siitä niitä sarjoja. Ja se on hyvä asia, että sinne saadaan tervettä, hyvää opetusta, ja kiitos Tapanille niistä. Itsekin niitä on kuunnellut varmaan ne kaikki ja moneen kertaan. Ja se on hieno juttu, mutta Tapani, niin kuin Raamattu sanoo, että sopivalla ja sopimattomalla hetkellä saat valita sitten, mutta nyt tulet kertomaan, mitä Jeesus on sulle tehnyt. Halleluja, ole hyvä. No niin, kaunista lauantaita teille kaikille. Tosi upeata nähdä tällaista joukkoa kertomassa ilosanomaa Helsingin kaupungille. Ja nähdä, kuinka moni on jo vuosikymmeniä tehnyt työtä täällä kadun kansan keskellä ja edelleenkin sydän palaa samalle Jeesukselle, Kristukselle. Jeesus sanoi, että katso, minä seison ovella ja kolkutan, ja jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, niin minä käyn hänen tykönsä sisälle. Kerran eräs taiteilija maalasi taulun, jossa oli kuva tästä Jeesuksen Raamatun kuvaamasta tapahtumasta sydämen oviossa, joka johti sitten, jossa Jeesus kolkutti, ja eräs mies näki tuon taulun ja sanoi, että tuossa taulussa on pieni virhe. Siinä ovessa ei ole kahvaa ollenkaan. Silloin taiteilija totesi, että ei se ole virhe. Tässä ovessa ei ole kahvaa. Se ovi pitää avata sisältä päin. Näin on meidän kaikkien kohdalla, että me voidaan kertoa Jeesuksesta, Kristuksesta ja kertoa, mitä hän on meille tehnyt, mutta me ei voida kenenkään sydäntä avata. Se mahdollisuus on vain jokaisella meillä itsellämme. Meidän täytyy itse avata se sydämemme Jeesukselle ja ottaa hänet vastaan, ja vasta silloin me päästään sisälle näihin Jumalan salaisuuksiin ja ymmärretään, mistä tässä kristinuskossa todella on kysymys. Aikanaan Etelä-Amerikassa tuomittiin eräs Britannian kansalainen kuolemaan vakavista rikoksista.
Britannian hallitus vastusti kiivaasti tuota kuolemantuomiota, mutta sitä ei peruutettu. Sitten tuli tuo päivä, jolloin kuolemantuomio pantiin täytäntöön. Ja kun tuo mies oli siellä teloituskomppanian edessä, silloin Britannian konsuli juoksi sinne paikalle ja kietoi tuon teloitettavan miehen Britannian lippuun ja huusi kovalla äänellä, ampukaa, jos uskallatte. Kukaan ei ampunut. Tuo mies luovutettiin Britannian konsulille tuomittavaksi Britanniassa rikoksistaan. Tiedätkö, että kun sä annat elämäsi Jeesukselle, Kristukselle, susta tulee taivaan kansalainen. Kukaan ei voi sua tuomita kuolemaan eikä helvettiin, kun sä olet taivaan kansalainen. On vain yksi tuomioistuin, jolla meidät silloin tuomitaan, ja se on Jeesuksen Kristuksen tuomioistuin, johon jokainen ihminen kerran joutuu kuolemansa jälkeen. Ja kun me sinne tuomiolle astumme, niin mitä meille siellä sanotaan? Ollaan me tehty mitä tahansa tässä elämässämme täällä ajassa, jos me Jeesukseen Kristukseen turvaamme, siellä tuomioistuimella meidät tuomitaan ja meille sanotaan, sinut on jo tuomittu, ketään ei tuomita 2 kertaa. Sinun tuomiosi oli Kristuksen päällä. Jeesus Kristus kantoi sinun syntisi, sinun tuomiosi, sinun hirvittävät rikoksesi ja vääryytesi. Hän kantoi ne Golgatan ristillä. Ja kun sinä annoit elämäsi Jeesukselle, hän on kantanut kaiken tuon tuomion. Ja koska ketään ei voida tuomita 2 kertaa, sinua ei tule enää tuomitsemaan. Siksi Raamattu sanoo, että joka uskoo minuun, hän ei joudu tuomittavaksi, vaan hän on voittanut omakseen iankaikkisen elämän. Siksi me julistamme evankeliumia tänäkin päivänä, että me ihmiset, joilla on valtava syyllisyys ja tuomion pelko sydämellämme, jotka paetaan tätä ahdistusta ja syyllisyyttä tavalla tai toisella. Jotkut pakenee huumeisiin ja päihteisiin, jotkut jollain muulla tavalla. Siihen ahdistukseen ei ole olemassa täällä ajassa mitään muuta vastausta. Psykiatri voi antaa ahdistuneelle lääkettä, psykoterapeutti voi kuunnella ahdistuneen tuskaa, mutta vain Jeesus Kristus voi antaa syntejä anteeksi. Ei ole ketään toista, jolla on valta antaa sinulle sinun syntisi anteeksi ja antaa sinulle rauhan sinun sydämeesi. Ja kun sen rauhan saat omistaa, niin tiedätkö, silloin elämäsi muuttuu. Siitä rauhasta käsin Jumala alkaa luomaan uutta. Ja sinusta tulee Jumalan palvelija, niin kuin täällä monet on todistaneet. Saat olla Jumalan käytössä, aseena hänen kädessään. Ja Jumala voi johdattaa ja viedä sinut ihan minne tahansa, käyttää sinua miten tahansa, koska hänelle ei mikään ole mahdotonta. Jokaiselle meille Jumalalla on tehtävä. Sä olet rakas hänelle, Jumalalla on suunnitelma sun elämällesi. Siksi haluan sanoa, älä anna sen suunnitelman mennä ohitse. Älä anna sielun vihollisen varastaa sinulta iankaikkista elämää ja kaikkia niitä siunauksia, joita sinun taivaallinen isäsi on sinulle valmistanut. Vaan anna elämäsi Kristukselle ja ota vastaan se Jumalan valtava armo, jota hän tarjoaa meille tänäänkin Jeesuksessa Kristuksessa. Täällä on monia ystäviä, jotka haluaa auttaa sinua ja voi rukoilla sun puolestasi. Me ollaan käyty samoja elämän kouluja ja elämän taisteluja. Tiedetään, missä ihminen tänä päivänä on. Älä lähde täältä ennen kuin olet saanut jutella jonkun kanssa ja rukoilla ja tule mukaan kristilliseen toimintaan ja seurakuntaan. Ja Jumala voi muuttaa koko elämäsi. Siunausta teille kaikille ja menestystä kaikkeen työhön. No niin, kiitos Tapani. Aikanaan ihailin Tapania kanssa. Samoin Veikko Hursti oli semmoinen, mitä aina mietin, että voiko saisi tehdä työtä hänen kanssaan. No Veikko meni, Mikon kanssa sain, mutta Tapanilla joskus soittelin ja tapasin häntä ja
siitä. Mutta nyt tänä päivänä saamme sitten tehdä kaduilla. Hän on sitä Perjantai Kristukselle iltaa vuodesta 1983 asti sitten vetänyt, siinä ollut mukana ja perässä tullaan nuori sitten sukupolvi. Mutta oli hieno hetki kun tulit, mä arvostan sitä todella paljon ja jokainen tänään varmaan täällä on tosi iloinen siitä. Seuraavaksi sitä ajattelin pyytää Tikkistä, lupasin hänelle tämän todistusvuoron, mutta sitä ennen mä ajattelin joku laulu. Onko valmiina? Ja sitten myös Jonathan Paaso on tullut Tornion mies, toinen Tornion mies. Ensimmäisenhän te kaikki tunnette Pekka Korkala. Halleluja. Tää on vähän semmonen vaarallinen paikka todistaa. Viimeis kun mä todistin tässä, niin ampiainen pisti. Toivottavasti menee nyt tällä kertaa paremmin. Ja tavallaan tää on muutenkin semmonen jollakin tavalla merkityksellinen paikka. On jäänyt niitä vanhoilta vuosilta jo mieleen. Mä muistan kun tuossa joskus norkoilin sillain rahattomana ja ei ollut puheaikaa ja mä oon Jyväskylästä kotoisin, ei ollut tietoa, että miten mä sinne pääsen. Ja mä muistan, että kun mä tulin tähän, niin mä tuossa nojailin tuohon kaupan seinään ja ajattelin, että nyt täytyy yrittää näyttää normaalilta, ettei nuo tajua, että mä oon niistin. Mä kerkesin 20 sekuntia olemaan sen, kun ensimmäinen tuli kysyä, että onko puhtaita vehkeitä tai jotain tämmöistä, että se ei mene niin hyvin, mutta nykyään varmaan pystyisi vähän paremmin esittämään normaalia. Vaan terveemmän näköinen kuin silloin. Mutta sen verran historiasta, että en ole mitenkään uskonnollisesta perheestä. Kyllä mä luulen, että mun vanhemmat uskoo Jumalaa, mutta en ei ollut mitenkään sillä aktiivisia sen asian kanssa. Ja en tiedä mitä kautta se mulle tuli, mutta mulla jonkunnäköinen sellainen lapsenusko kuitenkin oli, että tuli pienenä monesti laitettua kädet ristiin ilolla ja rukoiltua, mutta sitten kun ei siitä uskon elämästä oikein tiennyt sen enempää, niin se rupesi tuntua jossakin vaiheessa sellaisena taakkana, että niinku oli hirveä syyllisyys, mutta ei ollut niinku keinoja saada sitä pois. Niin sitten jollakin tavalla sitten niinku turrutin itteni ja etin siihen semmoista tukeakin ideologioista, että niinku sai itselleni uskotella, että ei Jumala ole olemassa. Ja tavallaan silloin sitä kautta tuli se turtuminen ja ei tarvinnut kokea niitä syyllisyyksiä enää. Ja niihin samoihin aikoihin alkoi sitten alkoholin käyttökin ihan säännöllisenä melkein joka viikonloppu. Pikkuhiljaa katosi se ilo niin kuin elämästä, mikä normaalilla nuorella ihmisellä pitäisi olla, että sitten vaan meni siihen, että odottelin niitä viikonloppuja ja sitä, että se kaikki elämä tapahtuisi silloin humalassa, kun on vähän semmoinen jollakin tavalla semmoinen ujo ja niin kuin vähän vaikea olla ihmisten kanssa niin selvinpäin tekemisissä, on vieläkin ja ei se ole kyllä siitä mihinkään muuttunut, niin jotenkin se viina sopi siihen kuvioon hyvin ja sitten siinä meni vuosia ja se paheni se ongelma ja sitten ne rupes venähtää ne reissut jo aika pitkiksi ja jotenkin tuli se seinä vastaan sen alkoholin kanssa, että se ei oikein sopinut mulle ja mä en oikein tykännyt sitä olostakaan ja sillä lailla. No sitten törmäsin sitä kautta sitten huumeisiin, kun olin valmis kokeilemaan jo muitakin juttuja, kun se alkoholi ei oikein toiminut mulle. Ja siitä se sitten pikkuhiljaa lähti. Ja siinä vaiheessa kun rupesin piriä vetämään, niin meni vielä elämässä ihan hyvin, että mä olin tuolla yliopistossa, opiskelin tietoyhdistelmätiedettä ja sillä että niin kuin maallisessa mielessä oli asiat niin kuin tosi huippuhyviä, mutta semmoinen tyhjyys oli kuitenkin sisällä, mikä oli ollut oikeastaan koko elämän. Niin kuin. Ja tavallaan se tyhjyys teki sen, että ei niin kuin antanut mitään arvoa sille koulupaikalle eikä millekään muullekaan, kun se ei niin kuin tunsi sisällä sen, että tämä ei ole ehkä kuitenkaan se mun juttu, niin ei niitä sitten pitänyt yhtään minä, niin ne tuli aika helposti tyrittyäkin kaikki. Ja yli 10 vuotta siinä meni semmoista oikein kovempaa rallia, että sitä lyötiin piikillä suoneen sitä tavaraa. Ja siinä rupesi tulemaan sitten vankilareissujakin, 5 kertaa olin linnassa ja viimeinen oli sitten vähän pitempi
pitempi tuomio ja siinä meni omat semmoset niinku periaatteetkin meni siinä, kun siinä meni yksi kaveri päästä hengestään, niin aina ajatellut sillä, että ei nyt kenenkään henkeä oikeutta toisen ihmisen ottaa, mutta niin siinä kuitenkin vaan mennäs käy ja se sitten pisti miettimään. Ja siinä vaiheessa oli jo sattunut kaiken näköisiä läheltä piti tilanteita, että tosi monta kertaa niin henki mennyt lähteä kaiken näköisissä tulipaloissa ja kaatumisissa, putoamisissa, myrkytyksissä ja yliannostuksissa ja näitä kaikkea, että mä en edes muista miten monta kertaa on ollut hengenlähtö lähellä, elvytetty ainakin 3 ja sairaalassa mennyt useampi kuukausi mun elämästä. Mutta yksi niistä oli se tulipalohomma, oli semmonen pahempi juttu, että siitä ei lääketieteen eikä tieteen mukaan pitäisi enää ihmisen selvitä semmoisessa asunnossa, mikä on ihan savua täynnä, niin mä olin varmaan puoli tuntia siellä makasin, niin ei siitä pitäisi kenenkään, että se on 2-3 minuuttia oikeesti, niin se on henki pois. Niin sillä hetkellä mä jollakin tavalla, kun mä siitä heräsin sitten teho-osastolta, niin jotakin oli muuttunut mun sydämessä, että varmaan oli se Jumala puuttunut siinä vaiheessa peliin ja siihen asti oli ollut tiukasti ateisti sillä kun olin silloin nuorempana päättänyt sen asian. Ja silloin mä joudun myöntämään, että ei vitsi, että kyllä se Jumala nyt on vaan olemassa, että ei voi mitään, että nyt on pakko myöntää, että ei tämmöistä tuuria ole enää kenellekään, että tuuria riittää tiettyä rajoista, mutta on jotain muuta. Mutta siinä taas tuli vastaan se, että kun ei oikein tiennyt, että mitä mä nyt sitten teen sillä tiedolla, että Jumala on olemassa. En mä kristillisyydestä ja uskoelämästä tiennyt yhtään mitään, että miten sitä pitäisi ruveta elämään. Niin sehän veti sitten se maailma takaisin ja sitten kun oli kovat kipulääkkeet, niin kun mulla meni keuhkot tosi huonoon kuntoon, niin siitä alkoi sitten toinen ralli niiden opiaattien kanssa vielä. Ja sitä jatkukin sitten oikeastaan tähän viimeiseen vankilatuomioon asti. Ja varmaan satoja kertoja elämässä tehnyt sen päätöksen, että nyt lopeta huumeiden käytön, mutta ei sitä pysty. Ei sitä pysty ihminen, kun se menee sen tietyn rajan yli, niin se ei ole enää omassa tahossa se lopettaminen. Mutta siinäkin sitten, silloin kun tälle viimeiselle tuomiolle lähin, niin putkassa jo laitoin kädet ristiin ja rupesin rukoilemaan, että Jumala, että auta, ettei ne tulisi niin hirveän kipeäksi ja muuta, että jollakin tavalla pärjäisi. Ja sitten kun ei tullutkaan kipeäksi, niin sitten uskaltiin jo seuraavalla kerralla pyytää vähän jotain muuta ja sitten kun niitä rupesi tapahtua niitä asioita, niin kasvoi se luotto siihen asiaan ja siitä eteenpäin kaikki menikin tosi hyvin, että Kuopion vankilaan tuli ja siellä oli sitten muita uskovia, niin kuin toi Pekka ja Pekan kanssa samaan aikaan, jolla on tultu uskoon ja Late oli siellä silloin. Ja meidän alkoi se kristillinen kuntoutusosasto, että saatiin ne asiat siitä alusta hyvin käyntiin ja jotenkin tässä kaikessa näkyy se Jumalan suunnitelma, että oikeastaan siitä hetkestä lähtien kun mä sillä putkalla laitoin ne kädet ristiin, niin koko ajan on Jumalalla ollut tarjota mulle jotakin uutta kuvia, ja vielä monennäköisiä, että välillä on saanut valita useammastakin vaihtoehdosta, että mitä sitä rupesi touhuamaan. Ja olis ne. Olen tuossa Kuopiossakin asuin vähän aikaa ja tännekin olisi ollut mahdollisuus tulla, mutta päätin sitten kuitenkin lähteä tuonne kotiseudulle Jyväskylään ja takaisin. Ja siellä meillä on, me perustettiin vankilassa se veljespiiri, mistä mä nyt en siitä sen enempää puhu, Pekka varmaan kertoo ne asiat tuossa myöhemmin. Niin sen kanssa ollaan nyt siellä siviilissä ruvettu touhuamaan ja me ollaan kaikki Viadialla sillä hommissa. Remontoidaan semmoista palvelukeskusta ja siellä varmaan saa aika hyvin kaikki kuviot pyörimään. Ja se on tärkeää, koska se vankila on kuitenkin aina vankila, että siellä se uskoelämäkään ei rakennu kovinkaan. Että siellä pääsee tiettyyn pisteeseen asti, voi työstää niitä asioita, mutta se kaikki ne asiat, mitä tulee sen seurakuntayhteyden ja tämmöisen kanssa, niin ei ne pitää sitten vielä opetella siviilissä uudestaan. Ja ne on monesti hirveän hankalia prosesseja, kun itselläkin oli se, kun sitä linnasta vapautui, niin se on kuitenkin
psykologisestikin semmoinen hankala juttu, että siellä kääntyy ne ajatusmallit niin kuin viimeistään, niin kuin jos ei ne sitä ennen ole kääntynyt, niin siellä ne kääntyy niin vammaiseksi, että ei semmoinen ihminen, kun se tulee siviiliin, niin ei se vaan niin kuin, oikeastaan ensimmäiseen vuoteen olisi melkein paremmin kuin edes kenenkään kanssa missään tekemisessä, mutta kun ei se mene niin, vaan sitä pitää sitten lähteä kuitenkin. Että ei sitä voi jää kotiakkaan makaamaan. Että toivoisin, että ihmisillä riittäisi ymmärrystä myös niitä vankeja kohtaan, että kun ne vapautuu ja ne tulee sinne seurakuntaan, että ei ne ole valmiita ihmisiä. Että antakaa niille vuosi 2 aikaa pikkuhiljaa kasvaa, että älkää vetääkö heti mitään johtopäätöksiä, että tämä on semmoinen ja tuo on tommonen, että antakaa aikaa. Kyllä Jumala tekee sitä työtä, mutta siihen tarvitaan myös sitä seurakuntayhteyttä ja pitkämielisiä ihmisiä monestikin niissä hommissa. Varmaan monella on ollut munkin kanssa vähän tiukkaa välillä. Mutta koen sen niin, että se on kuitenkin arvokasta työtä, että tämmöinen ihminen kun pelastuu, niin siinä ensinnäkin se vaikuttaa suoraan sen perheeseen. Monet vanhemmat saa huokaista helpotuksesta jossain vaiheessa ja kaikki sukulaiset ja ystävät ja tälleen, niin se on kyllä semmoinen, niin kuin, se on semmoinen ympäristöteko, että siihen kannattaa panostaa. Ehkäpä siinä oli nyt tämä todistus tällä kertaa. Kiitoksia. No niin, Tikkisellä oli paljon asiaa. Kiitos Herralle. Seuraavaksi tulee Jonathan Paaso laulamaan todella kauniin kappaleen ja se on minun itsekin suosikki. Toivottavasti pidätte siitä. Näette sitten minkälainen musiikkimaku mulla tänä päivänä on. Ennen kuuntelin jotain aivan muuta. Mutta Jonathan, ole hyvä. No niin, Jumalan siunausta minunkin puolesta. Ja se on hyvä homma, kun kaveri nostaa, eikä itse nosta tänne lavalle, niin tämä menee ihan oikealla tavalla. Tämä laulu kertoo siitä, että meidän tulisi turvata aina Jumalaa. Monet laulut, joita olen tehnyt, syntyvät tuolla aikoinaan tuolla kristillisessä alkoholisti- ja narkomaanikodissa. Kun olin saanut turvata Jeesukseen, yli 40 kertaa olin käynyt katkaisuhoidoissa ja kuoleman kielissä monet kerrat sekakäytön ja alkoholismin takia. Ja sitten 23 vuotta sitten sain polvistua Jeesuksen eteen suljetun osaston pienessä huoneessa ja sain kokea, kuinka Jeesus on todellista. Hän on niin todellinen, että kun sen rukouksen sain tehtyä, mä pompin ja iloitsin siinä huoneessa ja mä ihmettelin, että voiko tämä olla totta. Ja kuulkaa ystävät, vieläkin minä nipistelen välillä itseäni, että onko tämä totta, vai heräänkö minä sieltä torniosta iso kamppinapullo povessa sieltä pusikosta, mutta kun omat lapset, ihanat lapset ja vaimo tulee herättämään, mä herään ihanaan todellisuuteen se, että Jeesus on Herra. Kun kuljet tiellä maailmaahan, olet aina rauhaton. Et koskaan sieltä saassa suojaa, sä yksinäiseksi aina jäät. Se on hyvä, kun kerta kielon päälle, kun unohtui tämä kappale. Nyt on ääni aukastu ja tällä tavalla. Lähdetään alusta. Kun kuljet tiellä maailmaahan, olet aina rauhaton. Et koskaan sieltä saassa suojaa, sä yksinäiseksi aina jäät. Kun kuljet tiellä maailmaahan, sydämessäs tyhjää vaan. Mut on yksi, joka sua voi hoitaa. Pyhä Jumala hän on. Sä aina turvaa Jumalaa.
ansaat sä parhaan. Et enää yksinäinen oo. Kerroin tuossa, että en olisi ikinä uskonut, että mä tällaisia lauluja laulan. Sain kasvaa ateistisen isäni kanssa kahdestaan ja hän opetti sitten minulle oikein niin kuin kädestä pitäen ateismin ja tällä tavalla. Ja kuinka on ihan se on kuin pikkupoika, kun kuuntelee sitä, mitä isi sanoo. Niin, pikkupoikahan uskoo sen, mitä isi sanoo. Sanoo se paljon muutakin se isi. Mutta nämä asiat menivät niin syvälle minun sydämeen, että se ateismi meni todella syvälle. Mutta voisinko sanoa, että kiitos Jumalalle, että alkoholisoidun ja tulin sekakäyttäjäksi, koska hyvinä päivinä ihminenhän ei etsi yleensä Jumalaa. No ei mullakaan niitä hyviä päiviä lapsuudessa paljon ollut. Jääkiekko oli ainoa semmoinen tuki ja turva ja musiikki. Mutta muuten sisäinen elämä oli yhtä traumaattista ja ulkoinen elämä meillä kotona oli aika traumaattista elämää. Alkoholisoiduin siis hyvin nuorena, tuli sitten sekakäyttö, tuli pilvenpoltot, etc. En ollut sinällänsä kiinnostunut rikolliselämästä, mutta väkisinkin yhteiskunnan kanssa menee sitten sukset ristiin, kun pilven kanssa leikkii ja tällä tavalla selvisin kuitenkin itse ehdonalaisilla sakkotuomioilla ja rikoksen sovitteluilla. Mutta yhtä asiaa minä en saanut sovitettua itse. Ja se oli se, että Jumala suuressa armossaan oli antanut minulle vahvan synnin tunnon siitä, missä minä vietän iankaikkisuuteni. Ja kyllähän niillä aineilla ja päihtymyksellä saa peitettyä sen tuskan, saa sen hänän ja jopa sen synnin tunnonkin peitettyä, mutta se tuska tuli kaikkien niiden aineiden läpi. Se ei auttanut enää, vaikka kuinka olit vetänyt mitä tahansa, niin se tuska tulee sieltä lävitse. Ja tässä on moni ihminen tälläkin kuuloetäisyydellä. Olet kokenut tuon saman tilanteen, kun ei mikään enää toimi. Mutta Jeesus toimii. Jeesuksen nimessä hän toimii. Erilaisten vaiheiden jälkeen monella eri tapaa Jumala kutsui minua pelastukseen. Niin monia eri kikkoja hän käytti, kikka G2 ja kikka G3. Mutta lopussa se tuska ja hätä siitä, missä minä vietän iankaikkisuuden, se ratkaisi pelin. Ei enää se, että halusin vapaaksi alkoholista, lääkeaineista ja sitä pelosta, mitä niiden kavereiden kanssa, kun koko ajan sai pelätä, että mistä päin puukko tulee seuraavan kerran. Mutta kun tuo synnin tunto oli tullut niin vahvaksi, olin 30 kaveri ja olin pitkän sekakäytön jälkeen joutunut suljetulle osastolle. Ja viimeinen oljenkorsi oli käyttämättä. Ja se oli juuri se oljenkorsi, mitä minä en koskaan ajatellut elämässä, että minä sellaista käyttäisin ja löytäisin. Niin ainoan rukouksen kavereita oli tullut tuskoon. Oli menettänyt merkityksen siitä, mitä sukulaiset sanoo, mitä kaverit sanoo. Ihan sama. Et kai sinäkään ole sen riippuvainen siitä, mitä kaverit sanoo tai sukulaiset sanoo. Olethan sinä aikuinen ihminen, sinä päätät omasta elämästäsi. Ja niin minäkin aioin päättää omasta elämästäni. Ja minä rukoilin ainoan rukouksen siellä suljetun osaston pienessä huoneessa. Jeesus, en muista kaikkea mitä sopersin, mutta aidosti rukoilin. Jeesus, tulee minun elämääni. Ota tämä helvetti pois mun elämästä. Anna mun syntini anteeksi, jos olet Jeesus oikeasti olemassa. Siinä hetkessä, rakkaat ystävät, valtava voima ja ilo tuli mun sydämeen. Mä nousin siitä polviltani, ahdistuneena olin ollut. Nousin polviltani siihen pienen huoneeseen, aivan kuin kirkkaat valot tuli siihen huoneeseen. Mä aloin pomppimaan ja mä aloin tanssimaan ja mä ihmettelin siitä, vau, Jeesus elää. Hän on todellinen persoona. Siitä on aikaa 23 vuotta tuosta uskoon tulosta. Ja voi sanoa, että vaikka ensimmäiset vuodet, rakkaat ystävät, mä sanon jollekin tiedosadana, ei välttämättä ole helppoja. Mä olin itse niin rikkinäinen, olin lyöty
itsetunto ihan nollissa. Ensimmäiset vuodet uskossa eivät olleet helppoja. Ne oli kipua täynnä. Ne oli täynnä kipua, tuskaa. Eivät olleet helppoja. Se oli rikkinäistäkin se alku. Mutta kuulkaa rakkaat ystävät, Jeesuksella on valta parantaa sinut. Niin hän paransi minunkin. Ja jos mulle joku olisi tullut sanomaan, silloin kun minä Tornion Pusikossa olin sen Kamppiinapullon kanssa, nuorten ja vanhojen alkoholistien kanssa siellä, taskut täynnä diapamia ja pilveä. Jos mulla olisi joku tullut sanomaan, että hei kaveri, siellä Pusikossa, sä elät eräänä päivänä Helsingissä, sulla on upea perhe, sulla on omat lapset, upea vaimo, sä oot seurakunnassa johtotehtävissä, kuulut vanhemmistoon, teet vähän lähetystyötä, sulla on uudet upeat ammatit, niin rakkaat ystävät, olisin varmaan sanonut tälle kaverille, että hei, nyt on tainnut jäädä aamu- ja iltalääkkeet ottamatta. Mutta Jumala kykenee muuttamaan jokaisen ihmisen elämän. No niin, kiitos. On väkevää todistusta tuolla Jonatanilla. Hänhän on paljon ollut meidän mukana, kun ollaan täällä oltu soittelemassa ympäri Helsinkiä ja Espoota ja Vantaata. Ja aina se on minua itseäänkin niin syvältä sieltä Tornion Pusikoista Kamppiinapullon kanssa, niin pitkä matka tänne tänään Vaasa aukiolle. Mutta näin se Jeesus tekee. Siitä, joka ei mitään ole, varmasti Tornion onnettomin ihminen sillä hetkellä ollut siellä, niin sieltä Jeesus nosti. Sillä lailla hän kirkastaa nimensä, kun hän ottaa sen rikkinäisimmän astian ja siitä rakentaa. Meillä monella on hyvin rikkinäinen elämä ja me elimme vailla toivoa, vailla mitään rakkautta ja hyväksyntää, mutta kun Jumalan rakkaus saa koskettaa meidän sydämiä, niin siitä tulee kaunista jälkeä ja siitä saa sitten iloita niin perhe, yhteiskunta kuin itse ja kaikki. Ennenhän me tuhosimme tätä yötä päivää. Tänä päivänä saamme sitten rakentaa Jumalan kunniaksi.